on a heretical lawson. Toki on, toki moksi sa. Yoka yoti va, daimi hoshi en koka misen. On call me tabauta. Oi pikus, joi saa, kukset nilei. Jouta ei me enää ole, hulujaa ei me ole voimassa. Ja kolme tapausta, joissa tällaiset apurahat. Näitä koulutuksia on muistamaan. Ne kiittävät opettajan ovat jo pitkän tutustaneet. Biografian arvoon. Valmisteluna historian tutkimisen ja antaneet sille Pietari ilmaisen sen Jumalan puheena niiden yleisen sisällön mukaan sen suuren opissuunnitelman mukaan, joka sinä esitän. Ne ovat hyvin hienovaraisia, taitavia tekemään pahaa. He ovat kuvitelleet, ovat laatineet suunnitelman kaikella kuviteltavissa olevalla taiteella ja ovelalla. Perustuslaki tukijat olivat erityisen hämmästyneitä sitä, että enemmistä PJT-tapauksesta antaa heille armollisen läsnäolonsa. Pane heidän alle ikuisen käsivartensa, petta heidän vuotensa. Adingossa ja huoletti heidän tarpeistaan ja tämän. Tei. Okei. Luulen, että mainitsimme istunossa, että joku raamatun tukija huomasivat, että raamatussa on vitauksia. Ikään joka oli, mikä tarkoittaa apurahat. Jos joku tosi uskonnollisen tukia yrittää vilpitämästi sulatella jotakin tästä oudosta arvoitusta, he saattavat ymmärtää enemmän sponsoroitu. Retoriko ja filosofi olivat toutuneet antamaan aisopouksen taru tukijoille harjoituksena. Ei pelkästään kutsumaan heitä keskustelemaan moraalisista. Lähetä vain fassa, jos olen oikeutettu. Saat neks ne se stipendi, täyttä fafsaa. Määritäksi sesi, oletko oikeutettu? Neks ensi stipendiin.